Moi, tervetuloa kanavalle. Mä oon valtava innostunut speedgolfista. Mä kattelin noita speedgolf tourin tuloksia ja se tulostaso on ihan jäätävän kova. Siellä ammattilaiset pelaa ihan hirveitä tuloksia, niin pelaamalla mä en niille pärjää, niin mun on pakko optimoida toi vauhti. Niin tänään näette tämmösen mun tyypillisen speedgolf rangetreeni. Tervetuloa mukaan. Ekana tässä treenissä on lämmittely. Tää jonkun verran eroa tästä normaalista rangelämmittelystä. Siirrytään tähän treenin seuraavaan vaiheeseen. Se on lähtönopeus. Mun mielestä se on yksi tärkeimpiä asioita koko lajissa. Se pitää lähteä kuin tykin suusta, kun pallo on ilmassa. Tuosta käveli just yksi pariskunta ohi, niin ne luuli, että mä oon hullu. Mutta en mä oon hullu, mä oon speedgolfari. Ihan seisovilta jaloilta. Koko ajan pitää olla vähän polvet koukussa. Nyt oli hyvä. Nyt lähti porteista kuin Tyson Gay. Me speedgolfarit, niin me ei käytetä näitä mailanpään huppuja ollenkaan. Ne voi heittää. Otetaan muutama pelinomainen toisto. Niinhän siinä aina käy, kun nopeus kasvaa, niin tarkkuus kärsi. Ehkä kaikkein vaikein tässä speedgolfissa on noi tarkkuutta vaativat vajaat vetket. Ne tarvii herkkyyttä. Tää on vähän niinku ampumahiihto. Mennään vetelee muutama pelinomainen suoritus tonne bunkkeri. Siinä hiakkapöllyä. Eikä kannata yhtään ihmetellä, jos jengi tuijottaa. Ne ei vaan ymmärrä tätä lajia. Jälkien korjaaminen, niin mä uskon, että siinä on mahdollisuus nipistää niitä arvokkaita sekunteja. Se haravoinnin pitää sujua ja jäljen täytyy olla virheetöntä. Alkoi vähän satamaa. Normaalisti mä lähtisin nyt himaan, mutta koska tää on speedgolfi, niin speedgolfari ei luovuta. Tässä oli mun tyypillinen speedgolf rangeharjoitus. Loistava treeni. Kiitos kun katsoit. Moikka. Hei, yksi juttu vielä. Täällä rangella niin voi harjoitella tätä nopeutta niin monella eri tavalla. Tässä on yksi niistä. Tosi hyvä treeni, että monipuolisesti pystyy käyttämään näitä olosuhteita hyväksi. Moi! Tänään ohjelmassa juoksulenkki. Speedgolfarille kestävyys on äärimmäisen tärkeää.
Padelourheilu. Onks golfurheilu? On minigolfareit, sit on speedgolfareit. Joku saattaa ihmetellä, että miksei mulla ole ranteessa paistinpannun kokoista älykelloa. Niin se on sen takia, että mun ei tarvi mittaa sykettä. Mä juoksen aina täysin. Siinä oli päivän peruskuntoharjoitus. Tunnin verran siinä meni. Kyllä se riittää. Tunti juoksuu riittää, kun juoksee vaan riittävän kovaa. Sykkeestä ja askelmääristä ei ole minkään näköistä aavistusta, mutta naama on punainen ja hiki valuu selkää myötä. Rillit on aivan huurussa. Se on merkki siitä, että treeni menee perille. Moi! Mun kierrosajat on pyörinyt tossa 55 minuutin kieppeillä ja se ei riitä edes kansalliselle tasolle. Sen takia mä oon hankkinut itselleni uuden valmentaja, mental coachi. Toni vetää mulle treenejä ja sitten se auttaa näiden elämänhallintaan liittyvien asioiden kanssa. Sillä puolella se on asiantuntija. Moro Toni! Moro! Onks olo kuin olympiavoittaja? Ei oikeesti. Miksi sä oot raahannut mut tänne laskettelurinteeseen? No kato Mika, kun se on sillä tavalla, että silloin kun on ihminen fyysisesti riittävän väsynyt, niin se ei jouda miettimään ylimääräisiä. Sieltä löytyy se tahdonvoima ja luovuus niihin suorituksiin. Noni. Se on mikä nyt silleen, että ei muuta kuin reppua selkää ja lähtöhän se on mikä ratkaisi. Niin nyt tästä näin vaan, ala tikkaamaan tuota rinnettä pitkin niin, että rupee väsyttämään. Tikkaa, tikkaa, sen pitää lähteä kuin tykin suusta! Sun pitää haluta sen pallon perään! Hei, se on minuutti mennyt, ei muuta kuin uudestaan, vaan tätä tehdään nimittäin niin pitkään, että rupee sitten varmasti väsyttämään. Tikkaa, tikkaa! Edelleen pitää lähteä kuin tykin suusta. Halua sen pallon perään! Toni, no? Onks mulla pakko olla tää bagi selässä? Kyllä sulla on pakko olla se bagi selässä. Jos sä jätät sen bagin pois, niin se on sama kuin meikäläinen lähtis yrittää lentomäkeä ilman suksia. Noni, tauko ohi, ei muuta kuin taas mennään! Tikkaa, tikkaa! Tikkaa, tikkaa vaan! Hei, ja se palauttelu ei ole sitten mitään kävelyä. Lähtikö se kuin tykin suusta? Melkein, mut koko ajan paranee. Vielä uudestaan. Eikö se ole silleen, että heti kun on pallo ilmassa, niin sit mennään. Sit lähtee kuin tykin suusta. Se on just näin. Etkä sä kerkeä siellä kentällä miettimään ja sä näköjään vieläkin mietit. Nyt pitää vaan uudestaan. Anna mennä vaan, anna mennä vaan! Tikkaa, tikkaa! Väsy on vaan tunne! Tikkaa, tikkaa! Ei nää speedgolf-hommat aina mitään ruusuilla tanssimista. Sä oot aivan armoton, Nieminen. Sä oot kuin mun vaimo. Hei, se on seuraavaksi 10. veto ja tähän nyt sitten ihan kaikki. Nyt lähtee kun tykin suusta. Poli poli! Tikka tikkaa! Vielä jaksaa! Tikka tikkaa! Oliks tää nyt tässä? Tää oli nyt tässä. Miltä se tuntuu? Vieläkö joutaa miettii? Hei, miten on Kyllönen? Onko olo kuin olympiavoittajalla? Ei nää speedgolf-hommat, niin nää ei oo mitään pelleilyä. Moi! Tänään tehdään speedgolfari lihaskuntoharjoitus. Voima on äärimmäisen tärkeä ominaisuus speedgolfarille. Voima, nopeus ja kestävyys. Niistä on speedgolfari rakennettu. Lähtönopeus ratkaisee. Sen pitää lähteä kuin tykin suusta, kun pallo on ilmassa. Mä en näis lihaskuntotreeneissä jaksa laskea mitään määriä tai toistoja. Mä teen niin kauan kuin mä jaksan.
Ei nää speedgolf-hommat aina mitään ruusuilla tanssimista on. Tää bagi tuo tähän just hyvää lisähaastetta tähän lihaskuntoharjoitteluun samalla lailla kuin juokseminen tuo haastetta golfin pelaamiseen. Hei, löytyi bagisuoja, niin tää on ollut hukas puoli vuotta, niin nyt tää löytyy täältä. Että on tästä speedgolfista sentään jotain hyötyä. Mutta eihän me speedgolferit ei näitä mäkisuojia käytetä ollenkaan. Otetaan uudestaan. Mä oon kuitenkin speedgolferi eikä mikään pelleilijä. Jotta voi optimoida oman suorituskyvyn, niin täytyy löytää niitä innovatiivisia tapoja kehittää itseään. Näitä välineitä, niin näitä ei ole tarkoitettu meidän speedgolfareiden tarpeisiin. Mä oon speedgolfari ja mun tapa pelata on äärimmäisen nopea. Treenin päälle on mukava tässä klubilla rentoutua. Kiitos kun katsoit video. Muista tykätä, kommentoida ja laita kanava tilaukseen. Seuraavaa kertaa. Moikka!